Hyvää huomenta ja tervetuloa aamukahville Jonetsin kanssa. Tässä olisi tämän lauantain aamupala. Siinä on nakkeja, ryynäriä, vähän noita, mitä nuo nyt on, tomaatteja, kananmunaa, paahtoleipää, teetä, ei kun kahvia ja tällä kertaa ei konjakkia, vaan tuore mehua. Noin. Joo, olette oikein tervetulleita tänne aamupalapöytään. Tässä olisi tarkoitus vähän jutustella vaikka päivän polttavista asioista. Ei niitä nyt paljon tietysti ole täällä mitä poltella. Just keitetty kananmuna, niin kyllä se on hyvää. Ja sitten nämä ryynärin palaset, niin nämä minä tiristelin pannulla aika pitkään, niin voi että se on hyvää. Kivikylän ryynäriä oli tällä kertaa. Ei kaupassa, S-kaupassa ollut mitään muuta ryynäriä kuin Kivikylän kartanon napakat nakit. Ja Turun tulisella sinapilla. Ai. Nämä ei kyllä ole mitään maailman parhaita nakkeja, mutta sanotaan noin, että hinta-laatusuhde niissä on ihan hyvä. Ja paahtoleipää. Joo. Miten moni teistä syö yleensä aamupalaa? Oikein se on vähän niin ja näin tää aamupalan kanssa, että monesti arkena ei tuu syötyä, ei tuu tehtyä aamupalaa itselle oikeastaan juuri milloinkaan, että leipäpalasen ja kahvin, monesti pelkkä kahvi on mulla se aamupala. Ja sitten pitkälle iltaan sillä menen ja sitten joskus 5 aikaan iltapäivällä yleensä aikaisintaan tulee syötyä ja vielä iltapala illalla, että joka päivä yleensä lämmin ruoka kuitenkin, että hän on pyrkinyt tekemään aina ihan itse. Aika harvoin käytä edes puolivalmisteita, mutta joskus tulee niihinkin ja ihan jees ne on nekin. Mutta tällähän nyt on lauantai päivä ja tässä on aikaa, niin tai milloinkas mulla ei aikaa olisi valmissa maailmassa, mutta lauantaina tulee monesti tehty. Monesti rapula aamupala. Nyt ei ole edes rapulaa, kun ei kukaan tullut tissuttelemaan minun kanssa. Mä oon vähän pettynyt, mutta tää nyt olisi tää päivä sitten mahdollista, että tissuteltaisiin tässä, mutta ihan miten vaan. Kyllä me vastaanotan tänne. Ja voi olla, että jonkun viinilasillisen voisi vaikka tarjotakin. Meillä tuossa kotiviiniä on. Ja uuden laitan tulemaan. Niin.
sikäli olisi mahdollista vaikka pienilläkin omilla tuomisilla. Mutta eihän välttämättä tarvitse tehdä päihtymistarkoituksessa. Tämä on semmoinen iloinen hiprakka. Tiedätte, just että naurattaa ja laurattaa. Tuolla hiihtäjiä menee niitä kahtelen aina välillä. Laulattaa ja naurattaa, niin sen verran karaokevehkeet voisi viritellä ja laulella ja hei, just sinä, joka sinä katot, tulepa sinä tänne. Tai sovi aika sitten joksus toiseksi kertaa. Pistää vähän tuohonkin tuota sinappia. Tulehan tissuttelemaan tänne. Ei ole mikään pakko juua. Tämä naaman urinperi on turha tulla. Tulla kaveri, että se olisi parempi sitten olla hymynaama mukana. Kyllä. Täällä on siivottukin, tää on siistiä. Tiskattukin on niin, et joudu tiskaamankaan. Ajattelis. Saunaa mulla ei ole tarjota, mutta voidaan käydä suihkussa yhdessä. Kimppasuihku. Mikäs sen estää? Tuolla on vannakin tuolla. Tosi mallia lasten vanna, mutta kuitenkin. No. Ei tää Jonesi jaksa nyt kokonaan tätä aamupalaa tässä syyä, jotenka otan vielä tuosta tuota kananmunnaa. Leivän me kyllä syön, me tykkään paahtoleivästä. On hyvää. Raikasta ja ravitsevaa. Joo, tosiaan lauantai 30. päivä tammikuuta lämpötila näyttää tuossa 2,8 astetta plussaa. Oho, aika raju. Ja ei ole pitkä aika, kun oli 35 miinusta. Kyllä nämä vaihtelee nämä kelit. Mikä on tietysti ihan hyvä. Ja tiedättekö te mitä, siellä on päivä pidentynyt aivan mielettömästi. Ja vie aikaankin vielä lähestulkoon näkee ulkona päivänvalolla. Ja no tietysti täällä kaupungissa, kun täällä on valoja niin paljon, niin täällähän näkee aina näkee. Nyt menee loput tästä paahtoleivästä. Hyviä tomaatteja. Väittävät kovasti, että noissa tomaateissa on aivan mielettömiä makueroja. Että kun pääsee maistamaan semmoista oikeata kruusialaista tomaattia, niin
sen jälkeen ei tomaatit maistu millekään. Pitää välttyä siltä. Ei pidä mennä maistelemaan. No. Slurp sentä. Tää jää syömättä laittaa karan lautaselle se. Tämmönen. Tämmöiset aamupalahöpötykset nyt tällä kertaa. Täältä Jonetsin keittiöstä. Oli ihan kiva rupatella teidän kanssa ja miten mukavaa, että olitte kuuntelemassa siinä, just siinä. Mutta jos illalla ei ole mitään tekemistä ja olet tässä lähistöllä, niin tule vaikka piipahtamaan. Osoitteen saa kysymällä tai sitten kaivelemalla vanhoista videoista. Röyhtäyttä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätän tämän raporttini täältä tähän ja oikein mukavaa viikonloppua kaikille. Ampalalle 5/5.